Helsingin. Mutta mistä kaikki alkoi, niin kaikki alkoi tietenkin tästä meidän Samppa Sammakosta, mikä on mun tärkeä sammakko, mikä on ollut sitten mukana päivähoidon puolella sekä koulun puolella, siellä apuna kaverina. Ja silloin kun itse lähdin Asahia miettimään, olin aika väsynyt ja sillä tavalla tarvitsin jotain uutta elämään ja Asahi oli sitten semmoinen, mikä toi minun tilanteeseen apua ja kerron siitä vähän lisää myöhemmin. Ja tämä Samppa-sammakko oli semmoinen, mistä itse sain ensimmäisenä idean, kun sinne STE-koulutukseen menin. Ja se oli semmoinen ajatus, kun pyydettiin, että jotain voisi pitää, niin mä sitten heti Martille sanoin, että mä muuten pidän sitten lapsille tämän mun harjoitusnäyttöni. Ja koska mä itse koen sen, että jos mä saan jotain liikunnasta ja hyvinvointia saan itselleni, niin totta kai mä haluan myös jakaa sen lapsille omassa työssäni. Ja Samppa Sammakko oli semmoinen, tämä kuva on otettu päiväkodista. Me oltiin kiertämässä kesällä 3 eri päiväkodissa ja siellä Samppa oli myös mukana ja Sammakon tarina otettiin todella hyvin vastaan siellä ja siellä periaatteessa ne lapset ei ollut koskaan ikinä Asahia nähnytkään eikä kuullutkaan, mutta se, että lapset otti todella nopeasti liikkeet haltuun ja sitten niiden meidän hetkien jälkeen Sammakko jäi mielikuvituksessa heidän kanssa leikkimään, että se oli semmoinen heillekin tosi vaikuttava juttu. No todellakin tässä näkyy tällainen jänis, mikä on sohvalla ja hän on hyvin väsyneen näköinen ja itse koin tämmöistä ylivireystilaa sekä stressiä ja väsymystä ja heikkoa motivaatiota, niskahartia oli todella kipeä ja migreenit ja nukahtumisvaikeudet oli itsellä semmoinen oma ongelma oman työn ohella. Jotenkin koin, että se kuormitti todella paljon ja kaipasin sitten jotain muuta ja sen tähden just tosisti tämä Asahi oli mulle semmoinen vastaus, koska siitä mä koin saavani avun ja voisi sanoa, että migreenilääkkeet on saanut jättää ihan unholaan tämän liikunnan jälkeen sekä sitten ihan stressi- ja väsymystaso on helpottanut. No, mitä Asahi tuo tullessaan, niin se on todellakin semmoista ennaltaehkäisevää ja hoitavaa terveysliikuntaa. Se on sitä pumppausta, se on sitä elämää virtaa kehossa ja jalkalihakset vahvistuu, kun pumpataan kovasti sekä se on semmoista lempeätä liikuntaa. Ja mitä itse ainakin tuolla omassa työpaikalla, niin mä koin, että se oli semmoista kaksisuuntaista, että kun mä lasten kanssa tein ja jumppasin, niin mä sain siitä itse huoltoa, mutta myös lapset sai huoltoa. Että omat työkaverit oli aina onnellisia, kun Asahi hetki koitti, että jes, että nyt taas niskat saadaan kuntoon. Ja todella lempeätä liikuntaa. Ja tässä on nyt pieni esinäyttö, että se on ihan todella semmoista rakennejuttua, mitä sieltä löytyy sieltä Asahista. Ja näin, että ne ei ole ihan turhanpäiväisiä liikkeitä. Maarit. Onko Maarit kuulolla? On kyllä. Ennen kuin lähdetään ihan lasten Asahiin niin kun täysin, mä lähden kertomaan, niin haluatko sä kertoa Asahista tähän väliin vielä? Joo, Laittaa voin pienen kertoa. stopin tähän sharein, Voin toki kertoa Asahista. Asahihan on Suomessa kehitetty terveysliikuntamuoto ja kaikki liikkeet siinä tehdään seisten. Ei tarvita mitään erityisvälineitä. Toki istualtenkin voi tehdä ja makuullakin, mutta pääasiassa seisten ja istuen. Ja liikkeet tehdään oman hengityksen tahdissa. Jos tiedätte Tai Chi-liikuntamuodon, niin Asahihan on saanut vaikutteita Tai Chiista,
mutta liikesarjat ja liikkeet ovat huomattavasti helpompia. Ja Asahissa on 11 periaatetta, ja yksi näistä periaatteista on juuri liikehengitys ja sitten se hitaus, rauhallisuus ja tärkeä periaate myöskin se, että meillä on mieli mukana näissä harjoituksissa, eli tietoisuustaidot. Ja sitä nyt tässä lasten Asahissakin niin painotetaan aika lailla. Ja tosiaan Asahi sopii kaikille. Tässä ei ole mitään ikärajaa. Että tällä hetkellä nyt Asahin kohderyhmä on hiukan vanhempi väestö. Ja me ollaan kovasti nyt viemässä Asahia myöskin enemmän työikäisten ihmisten tietoisuuteen, erilaisiin harrastuspiireihin, niin kuin nyt on jo monissa muun muassa kuorotoiminnassa ja ihan tuolla karatepuolella, karatetreeneissä, niin siellä Asahia käytetään alkulämmittelynä ja sitten palauttavana treenin jälkeen. Ja Asahi-ryhmiä on paljon Suomessa. Ja lisäähän Asahista voi katsoa sitten tuolta meidän nettisivuilta www.asahinordic.com. Ja kannattaa tilata ihan uutiskirjekin sieltä, niin sitten saa aina tietoa ajankohtaisista tapahtumista. Ja Asahi-ohjaajia koulutetaan. Meillä on joka kuukausi koulutuksia, ja tämmöiseen aloittelevien ohjaajien koulutukseen voi tulla ihan kylmiltäänkin, vaikkei Asahista olisi juurikaan kokemusta, koska siinä on semmoinen hyvä starttipaketti sitten Asahin harjoitteluun ja myöskin ohjaamiseen sitten sen jälkeen, kun ne liikkeet on opetellut. Mutta tosiaan lasten Asahi-koulutus ei vaadi sitä ohjaajakoulutusta sinne taustalle, mutta totta kai me toivotaan, että meidän ohjaajat, jotka nyt jo toimii ohjaajina, niin kävisivät läpi tämän 1 päivän lasten Asahi-koulutuksen. Kiitos Elina. Siirrän sinulle puheenvuoron. Yes. Kiitos. No niin, katsotaan, lähteekö taas. Näkyykö teille? Näkyy, kyllä. Näkyy, okei. Mä siirryn itse sitten tonne kanssa. Joo, eli tässä on meidän Samppa Sammakko Asahi Ilves kaverinsa kanssa, ja nämä lasten Asahi pohjaa erilaisiin tarinoihin. Ja nämä on rakennettu niiden liikkeiden mukaan. Ja Asahista mun mielestä oli aivan oivallinen silloin, kun itse kohtasin Asahin, niin se, että kun siinä oli ne liikkeet oli niin sopivia niihin eläinhahmoihin ja näihin, että oli niin kuin helppo siirtää sinne lasten maailmaan. Sammakko on hyvin sellainen liikunnallinen, ja me ollaan myös sirkusteltu ja kaikenlaisia semmoisia niin kuin erilaisia jumppajuttuja tehty. Ja mun mielestä mitä ihaninta tässä niin kuin Asahissa juuri on se, että se on hyvin muokattavissa. Ja mitä on sitten palautteita sieltä kentältä tullut, niin se on just sitä pysähtymistä, se on hengittämistä, se on sitä, että se tehdään hyvin, keho käytetään eri tavalla, ja se on tietyllä lailla helpompaa, omaksuttavaa kuin jooga, oli ainakin yhden sitten palaute, ja mun mielestä se on aika kiva kuulla, että me ollaan semmoinen helposti omaksuttava, helposti, nopeasti otettava sinne omaan arkeen. Ja ne oli todella sopivia itse, mitä kokeiltiin siellä lasten kanssa, niin oli tosi sopivia. Ja just se, että ehkä semmoisia vähän uudempia, että ei ollut pelkkiä hyppy- tai juoksuleikkejä, vaan ne oli enemmänkin juuri sitä taivutusta, kiertoa, sitä liikkuvuutta lisäävää. Sekä sitten just tätä kehon hallintaa ja keskivartaloa, niin se oli sitä, mitä niin kuin periaatteessa ollaan huomattu, että lapsilta puuttuu ja se ei ole enää niin tuttua, niin se oli ihana, että tämä oli semmoinen, mikä siihen tarpeeseen erityisesti tulee se apu. No sitten meillä on myös lasten Asahinnassa löytyy tämmöistä niin kuin tunteisiin
On tällainen ujo simpukka, mikä kaipaa apua sitten omien pelkotilanteisen kohdan. Eli myös tämän kehon liikkeiden avulla voidaan myös niitä tunnetaitoja tukea. Niin se on semmoinen, mihin ollaan myös Asahissa lähdetty miettimään, että mitkä liikkeet voisi sopia, ja niitä ollaan sitten ainakin juuri tämän simpukkakaverin avulla ollaan lähdetty viemään sitten eteenpäin myös sinne niin varhaiskasvatukseen kuin sitten sinne kerhoihin ja kouluihin. No sitten sieltä tuli myös tämmöinen palaute, että voidaan niin kuin tietyllä lailla tyhjentää ja nollata niitä tilanteita, jonka jälkeen on helppo siirtyä. Juuri tämä, kun tuetaan sitä, että lapsi keskittyy tilanteisiin liikkeiden avulla, niin se on semmoinen, että just se rauhoittaa ja se auttaa siirtymätilanteisiin. Yksi oli semmoinen kommentti, tuli tuolta kentältä, oli esimerkiksi semmoinen, että heidän on hirveän vaikea siirtyä liikunnasta ruokailuun, ja sitten siinä käytiin lävitse, että mikäköhän siinä voisi olla. No, syketaso nousee niin korkealle, että sieltä sitten rauhoittuminen on vaikeaa, ja sitten kun oltiin Asahi-hetki siellä sitten pidetty, niin sitten kysyin, että no mikä tilanne on, että voisiko tästä lähteä ruokailuun, niin sitten he sanoivat, että joo, että kyllä, että tämä lasten Asahin jälkeen, että se on ollut tosi semmoinen rauhallinen, mutta myös semmoinen niin voisi sanoa, että hiki on kuitenkin päällä, et vaikuttava, mutta rauhallinen. Siitä olisi voinut lähteä. No sitten totta kai just tämä, että nyt hetkeen kiinnittyminen, niin se on todella tärkeää tänä päivänä lapsilla. Se, että miten saadaan ne ajatukset siihen hetkeen, mitä tällä hetkellä tehdään. Me koettiin aika maagisia hetki siellä lasten kanssa. Ja varsinkin ne hetket, kun voisi sanoa, että kun tehdään yhdessä liikettä, ja liikkeet säilyy samana, mutta ne sitten taas välillä muuttuu ja muokkautuu siellä sitten, kun tehdään niitä eri liikkeitä, niin se, että kun näkee, että nyt ne on kaikki samassa tahdissa, kaikki tekee samantyyppistä liikettä, niin että se oli aika huimaa nähdä, että vaikka lapsia on, joilla on tosi vaikea keskittyä tilanteisiin, niin se, että heilläkin sitä Asahin avulla he pystyvät keskittymään. Asahi on tosi muokkautuvainen. Tämä sana muokkautuvainen on mun mielestä aika mainio, koska näin se vaan on. Asahi on myös, että meillä on tämmöinen haukka. Haukka on just tähän keskittymiseen erityisesti, ja haukkaa on, mä oon kokeillut omien lasten kanssa tuolla varhaiskasvatuksessa, niin siellä on matikan kanssa, miksei myös äidinkieli tai joku muu oppiaine, mutta haukka on nyt ollut tällä hetkellä meidän matikka hetkien tukena, ja se, että ollaan siellä sitten saatu näiden liikkeiden avulla sitä keskittymistä juuri sinne avuksi, sinne matikkahetkiin, ja se on ollut tosi meille meidän ryhmälle todella hyväksi. Ja se, että ollaan saatu semmoinen ylivireystaso alas, ja sitten lapset on keskittynyt ja pystynyt tekemään niitä matikkatehtäviä. No tässä juuri sieltä kanssa palaute sieltä kentältä. Liikkeet matikan tehtävien välissä auttoivat ottamaan uusia ohjeita vastaan, ja lapset siirtyvät myös helpommin uusiin tehtäviin. Kivoin liike oli haukkaliike, se jäi mieleen. Haukkaliike on kyllä tosi kiva. Joo, ja sitten ihan nyt näiltä, ketkä on ollut sitten tässä koulutuksessa, niin heiltä kanssa on tullut hiukan palautetta, ja totta kai aina ihana kuulla, että tässä on sanottu, että huippuopettajat ja opetus on selkeä ja suunnitelmallista, mutta se, että myös on saatu semmoista niin kuin työkaluja omaan opettamiseen, ja ne vinkit ja uusia näköaloja, ja se, että liikkeet on todella selkeitä, ne on helppoja, tarinat on helppoja, simppeleitä, mutta ne on ollut koettu kuitenkin ihaniksi, niin se on ollut kanssa, ja
Parannettava oli mainio, että kurssi voisi olla kaksipäiväinen, mikä on tosi positiivista, koska että koettiin, että siitä saadaan todella paljon apua, plus sitten se, että sitä kurssia olisi jaksettu 2 päivää, niin se on tosi hieno juttu, koska me koettiin niissä 1 päivänkin kursseissa, että ne oli tosi ihania ja antoisia. Niin opettajan näkökulmasta kuin sitten koulutettavan näkökulmasta niin oli mahtavaa palautetta. Ja sekin oli ihana, että palautteina löytyi, että oli sitä toimintaa ja teoriaa. Meillä on molempia siellä ja se, että miten saadaan ne liikkeet muistiin, niin totta kai me tehdään siellä käytännössä niitä liikkeitä ja opitaan niiden kautta niin kuin omaksumaan. Se, että liikkeet löytyy vielä sen koulutuksen jälkeen sellaisesta materiaalipankista, että niitä voi myös sitten kotona opiskella. Ja siellä tässä on nyt laitettu näin, että koulutuksessa sai hyviä ideoita omaan työhön, niin hyvin moninaisia ammatteja löytyi koulutettavista. Oli toimintaterapeuttia, oli äänitimpuria, koulun puolelta varhaiskasvatuksesta oli koulutettavia. Menetelmä vaikuttaa hyvältä ja odotan innolla, että pääsen kokeilemaan. Joo, se oli semmoinen, mikä umpui koulutettavista, että he kaipasivat sitä, että he pääsisivät kokeilemaan ihan käytännössä tätä juttua. Joo. Maarit, sulle. Kiitos Elina. Olisiko tässä vaiheessa, olisiko teillä kysyttävää? Voitte ihan avata mikin ja kysyä, jos teillä on jotain kysyttävää tästä lasten Asahi-koulutuksista. Eli tämähän tosiaan sopii kaikille, jotka työskentelee lasten parissa ja sitten tietysti isovanhemmille, jos on lasten lapsia, niin, ja ne kun aika usein varmasti isovanhempien luona on hoidossakin, niin hyvä keino tällä lasten Asahillakin saada sitten lapsia rauhoittumaan ja muutenkin tämmöistä virikkeellistä tekemistä. Niin nyt tietysti toivottaisiin, että jos joku haluaa jotain kysyä siellä, tai sitten haluatteko laittaa chattiin, sekin on mahdollista. Ja meillä tosiaan on nyt tulossa 3 lasten Asahi-koulutusta siellä lokakuussa. Ja se on, ajankohta on, mitäs me laitettiin, 8.30–15.30, eli nyt vähän pidennettiin sitä, kun se aikaisemmin oli vaan sen 6 tuntia, niin selkeästi se oli tosi lyhyt aika. Ja täytyy sanoa, että oli ihan mukava siellä, kun sai olla 2 itsekin mukana näissä pilottikoulutuksissa, niin oli kivoja leikkejä ihan aikuisillekin, että siellä on sellaisiakin, että Asahi-ohjaajat voivat ottaa vaikka vinkkejä omiin ryhmiinsä, että jos joskus haluaa vähän ottaa semmoista leikkimielisempää tuntia, niin se on täysin mahdollista. Ja tosiaan tuo koulutuksen hinta on 150, sisältää alvin ja tosi monet siis kaupungit maksaa. Eli nyt meillä täällä, kun tämähän nyt on tietysti Lohjalta lähtöisin tämä lasten Asahi, niin Lohjan kaupunki on ollut tosi aktiivisesti mukana. Että jos täällä on Lohjan kaupungin työntekijöitä, niin laittakaa vaan viestiä, että haluatte tulla koulutukseen ja totta kai sitten kaikki muutkin, että työnantaja varmasti ilolla maksaa tällaisen tosi edullisen koulutuksen. Oliko sinulla Elina? Joo, kyllä. No mä laitoin jakoon juuri että en minä päivänä missä ollaan ja että lähtekää ihmeessä, koska se, että mitä itse on kokenut tehdessäni työskennellessä lasten kanssa, niin se, että kuinka suuri apu siitä pienestä liikkeestä on, niin se on aika huikeeta. Ja sitten taas toisaalta se, että lasten Asahi todella puoltaa molempia. Se on aivan ihanaa. Täällä on Seija Knut isoäiti. Saako kysyä? Ei, hienoa.
Saa ihmeessä. Mä olen tässä Asahia sitten harrastuspuolelta lähestynyt muutaman vuoden ja nyt mä sitten olen kiinnostunut tästä lasten leikittämisestä, niin nyt mulle yhtäkkiä pälkähti päähän semmoinen asia, että omasta lapsuudestani ja kansakoulusta mä muistan, että ne leikit oli etupäässä kilpailuja. Ja se oli aika epämiellyttävää, että kun itse oli kömpelö ja jäi viimeiseksi, niin toivottavasti tässä nyt ei ole sitten se leikki ei tarkoita kilpailemista ryhmässä. Miten No, on? no, hyvä kysymys ja mun mielestä oli aivan ihanaa, koska yhden koulutuksessa olevan kokemus oli tämmöinen, että nyt löytyy liikuntamuoto, missä ei kilpailu. Että hänellä oli myös vaikeuksia liikunnassa ja se oli semmoinen tilanne, että hän koki, että hän ei koskaan ollut hyvä, mutta kun tässä tehdään yhdessä ja me aika usein tehdään semmoisessa ympyrän muodossa, missä periaatteessa kukaan ei ole ensimmäisenä, kukaan ei ole viimeisenä, vaan periaatteessa vähän niin kuin nähdään toisemme, että hei, että kuinka mahtavasti sä teet siellä toisella puolella. Sekä sitten siinä on myös lastenasahissa myös sellaisia ryhmäyttämisleikkejä, eli tuetaan sitä ryhmän yhteistä dynamiikkaa, eli ei lähdetä kilpailemaan niin kuin yksilönä, vaan yhdessä ollaan se niin kuin porukka, mikä saavuttaa jotain. Ja se jotenkin on ehkä voisi sanoa, että mun mielestä ihanaa, että mitä just tuolla omankin ryhmän kanssa on tehnyt, niin se huikea hetki, kun ollaan niin kuin saavutettu. Meilläkin on ollut sellaisia ryhmäytymisleikkejä, että tietyn matka pitää kuljettaa rantapalloa tämmöisten istuma-alustojen päällä, ja siihen tarvitaan parina lapset ja sitten se, että kun matka loppuu kesken, koska niitä istuma-alusteja ei ole tarpeeksi, niin sen jälkeen niitä istuma-alusteja täytyy niiden lasten avulla siirtää paikasta toiseen, jolloin sitten tämä pallo saadaan toiselle puolelle, niin se, että se on semmoista niin kuin, vähän niin kuin ongelmanratkaisutaitoja, mutta myös sitä sosiaalisia taitoja, sitä ryhmätaitoja ja semmoista yhdessä onnistumista. Se on ehkä enemmänkin se mitä lasten asahi tukee. Kiitos kysymyksestä, Seija. No kiitos vastauksesta. Kuulostaa tosi hyvältä. Kiitoksia. Joo, ja se, että mun mielestä ainakin itse muistan omasta lapsuudesta, että toisaalta myös leikit oli semmoisia niin ja liikunta oli semmoista tarinamuotoista, mutta sitten se on niin kuin välillä vähän niin kuin unohtunut, että nyt on ollut paljon sitä pallonheittoa ja juoksua ja näin, ja semmoisia niin kuin jokaisella lapsella tuntuu olevan niin kuin harrastus, mutta tässä jotenkin päästään niin kuin just se yhdessä tekemään, mutta myös tarinan avulla. Ja se tarina voi joka kerta muuttua, koska liikkeitä on paljon, niin niitä pystyy niin kuin muokkaamaan sitten sen tarinan vähän erilaiseksi. Se on, ja lasten kanssa pystyy myös niin kuin yhdessä muokkaamaan, niin se on aika kiva. Elina, haluatko Joo, kertoa jotain näiden korttien käytöstä? Eli tässähän tulee joo. ohjaajakoulutuksessa, jokainen saa tällaiset kortit. Mm-hmm. Tässä on sammakko, näkyykö sinne? Pystytkö, nyt kun Sitten on pidät haukka. paikallaan, No, joo, nämä näkyykin kyllä äsken jo kaikki tuossa aikaisemmin. joo. Sittenkin, että on tämmöinen kortti, missä on takana sitten näitä asahiliikkeitä. Kerro vähän näistä. Joo, eli tämä oli myös sellainen palaute, mikä lähti tuolta päivähoidon puolelta, eli tarvitaan jotain kättä pidempää. Ja sitten kun liikkeet ei ole välttämättä kaikilla vielä niin kuin täysin muistissa ja tiedossa, niin silloin pystyy niin kuin, kuvan avulla, koska kuva on sellainen tukemassa myös niin aikuista sekä lasta, niin sillä voidaan niin kuin elävöittää, mutta myös niin kuin tukea sitä lasta ymmärtämään, että nyt kyse on tietystä liikkeestä ja vaikka tietty hahmo lähtee seikkailemaan heidän liikuntahetkessä, niin se on semmoinen niin kuin palautteen myötä lähdettiin kehittämään ja meillä on 3 korttia, mitkä lähtee sitten niin kuin koulutuksesta sitten mukaan. Semmoinen. Kiitos. Ja tosiaan
meillä Asahi Nordicilla on myöskin sitten tämmöinen oppimisalusta, mihin sitten jokainen ohjaaja ohjataan sisään, ja sieltä löytyy nämä Lasten Asahi oppimateriaalit. Eli se on saatu nyt valmiiksi ja sinne on nyt vihdoin ja viimein sitten jo kirjattu kaikki nämä, jotka on näissä aikaisemmissa Lasten Asahi-koulutuksissa olleet. Joo, kyllä. Juuri näin. Olisiko vielä kysymyksiä? Hiljaista on. No ainakin me täällä Maaritin kanssa toivotaan, että moni lähtisi mukaan sinne Lasten Asahi-koulutukseen ja on rohkea. Ja tämä on lapsille tosi tärkeä ja ihana juttu. Ja se, että mun mielestä aika pienellä vaivalla saadaan lapset liikkumaan. Ja mitä eilen, mä oon täällä Dohassa töissä Katarissa ja meillä oli eilen koulutus tuolla koko henkilökunnalle ja siellä puhuttiin juuri tästä tietokoneälystä ja siitä, että on ollut näitä tutkimuksia, että Suomen lapset liikkuu liian vähän ja näin ja se, että totta kai se on surullista ja murheellista, mutta se, että meillä on myös tämmöinen, voisi sanoa, että vasta liike, koska liike on lääke, niin se, että Lasten Asahi on yksi, mikä tarjoaa apua tähän meidän älylaitteiden kanssa kilpailuun, niin lähtekää ihmeessä. Ja just se ja ehdottomasti niin aivan mahtavaa se, että ei aina tarvitse olla töissä missään varhaiskasvatuksessa, koulussa tai kerhoissa, vaan juuri omien lähilasten kanssa ja nuorten kanssa. Meillä oli muuten Martin kanssa yhdessä puistohetkessä, niin meillä oli tämmöinen teini-ikäinen kaveri siellä kanssa jumppaamassa, niin et ei se ikää katso, se lapsi on lapsi. Ja itse kokee, vaikka on keski-ikäinen, niin on todella sisäisesti niin lapsi, että aina lähtee kumpuumaan nämä lasten tarinat, että laittakaa vaan mieleen se, että lähilapsetkin tarvitsee liikettä. Noin, hei kiitos Elina ja Joo, terveisiä kiitos. sinne Katariin. Elina tosiaan tulee Kiitos. omalla syyslomallaan sitten Suomeen Joo. ihan tämän Lasten Asahin takia, niin toivotaan kovasti kursseille osallistumisia ja ilolla lähdetään viemään tätä ihanaa lempeää liikettä keholle ja mielelle niin myöskin tonne pienemmille ihmisille. Mutta hei, kiitos kun olitte mukana ja nähdään ja kuullaan ja tästä tulee tallenne sitten vielä, jos haluatte uudestaan vielä katsoa. Niin, kiitoksia kaikki. Joo, moikka. Kiitos. Kiitos, Moi moi. kiitos Moi moi. kovasti. Hei. Hei. Kiitos, moi. Voidaan puhua jo, ai, mutta tässä on tuo äänitys päällä, apua. Miten mä saan sen pois? Joo. En mä saakaan sitä. Eiku hetkinen tuolta. En mä saa sitä pois. Otetaan hei Elina puhelu tähän loppuun. Tehdään näin. Joo, moikka. Moikka.